Muotikuvissa ei useinkaan näe raskaana olevia naisia, etenkään isoja vatsoja. Kuvissa on korkeintaan pieniä alkuraskauden kumpuja. Ensimmäisen raskauden jälkeen olen oppinut arvostamaan itseäni. Totta kai on yhä päiviä, kun jokin omassa kropassa voisi olla paremmin, mutta pyrin kääntämään negatiiviset ajatukset positiivisiksi. Uskon, että mitä monimuotoisempi muotiteollisuuden esittelemä kuva on, sitä useampi voisi paremmin omassa kehossaan ja tuntisi kuuluvansa joukkoon.